Joo, kyllä rupes vähän kyrsimään, kun tuli justiinsa strike-ilmoitus, kun video ilmaantui pihalle, niin saman tien strike yhdestä biisistä. Vaikka mä olen maksanut käyttömaksun sinne Epidemic Soundiin, niin tekijänoikeus suojattua sisältöä. Mä joudun pyöräyttämään sen editorin läpi ja vaihtaa biisit sinne. En suosittele Epidemic Soundia kenellekään. Mä tonne pääsen, pitäis käydä tossa. Koitan nyt perkele. Vitun valopää saatana, kuka nyt olitka. Tonne, pantrishoppi. Tää on kyllä hirvees kunnossa tää tie. Ihan paska. Vittu, mulla on hanskat vieläkin märät. Ei se nyt mitään. Joo, tuli haettua kurkkusalaattia ja sit jäi pari majoneesi. Äkää mennä rompun kautta. Sitten Taralta makkaraperun. Pitää vaan Taralle sanoa, että ottaa muitakin makkaroita. Ei noin mitä sillä on, niin ne ei oo kyllä mitään herkkumakkaroita. Tietysti miksi vitsi, on sitten tosta kattoo, että jos tuolla olisi ollut makkaroita, mutta enpä havainnut, että kattoo, että oliko niillä kylmä kaappia, jääkaappia tai muuta. Kohta nakkulohta mun läheltä löytyy toi SS Sausage. Sieltä löytyy kaikki makkaraa ja muutakin lihaa. Solakka mopo. Siinä vähän nuorukaiset opetteli mopolla ajamista. Harmi, ettei tuo pantrishopissa ole lihapullia. Vaikka ihan tölkkilihapullia. Yritin vähän kysellä. Mut ei. Siinä olisi hyvä tuote tänne. Säilyken lihapullat, jotain HK-ta tai saarioista. Sitten hakee makkarperunoita. Niin tosiaan, jos joku miettii, mistä mä musiikkini otan, niin ne on tuolta Artlististä. No nyt to... Hei, kuja. No toi on avaamaton. Onkohan mulla avattu? Ei, mulla on tää lasipullo täällä. Paitsi toi on parempaa toi. Tää on sitä ihan omaa itteis oikeeta heintsiä. Ei perkele, se ei laittanut suolaa näihin. Voi vittu. Sit vähän. Sinappi. Sit vähän. Felixi. Oli pakko käydä hakee Boston kurkkaa. Tää on imme kuivaa tää Felixin. Ihan vähän majoneesia. Sit ostin tämmöset Spicy Mayo ja Burger Mayo. Nyt en kyllä pilaa tätä makkaraperunaa tuolla Spicy Mayolla, että siitä tulee edes vähän autenttisempi kokemus. Noinikkäs. Ja herkkuja ruokapöytään.
pitää ruveta editoimaan uudestaan sitä videoa. Oi, oi, kun tää on hyvä. Joo, ei mitään, tota, tämmönen lounas. Myöhään silloin lounas tänään. Vitsi, toi kurkkusalaatti on hyvä. Ei mitään, tämmöstä.